Hyvää lauantai keskipäivää. Nyt ollaan tässä Friisensaaren kierroksella ja otetaan vähän pätkä tästäkin tapahtumasta. Tämä on hyvin tuttu paikka meille piilealaisille ja täällä on monet vuosikymmenet nuorena retkeilty ja oltu. Niin, mä en tiedä, tuo Jairi pyysi, että jotain äkkiä semmoisen pikakierroksen vaan tästä vielä tästä saaresta. Siinä oli, kriisit tuli yksi piilää, 97 ne muutti tänne ja sitten siirtyi pikkuhiljaa. Niin tämä toimii molemmissa paikoissa Kalajoella ja yksi piilässä ne yhtä aikaa, mutta rautatie oli kaikkein suurin, koska ne teki semmoista tavaraa, ne teki veneitä, esimerkiksi höyryveneitä ja moottoreita ja kaikenlaista tämmöistä pienempää valuutavaraa, mitä on. Ne teki varmaan kymmenkunta, jos enempikin, noita pieniä hinaajia ja niihin moottorit. Ja uunista tosiaan, niin se, miten esimerkiksi tämä normaali uuni, mikä on niin kuin Högforsin, se on just niin kuin Högforsin kello, saman näköinen, mutta siinä vaan luki välitekniikka. Ja sitten kaikenlaista pientä muuta tavaraa. Oli muun muassa semmoinen minun yhtiö, semmoinen kuin Kokkola insinööritoimisto. Mulla on vielä luettelut niistä tavarasta, mitä niitä myytiin. Se on vuodelta 1915 semmoinen luettelo. Se on oikein painettu luettelo. Niin siinä oli yllättävän paljon kaikenlaista tavaraa. Siinä oli puutyökoneita ja sahoista lähtien, niin siinä on monta sivua listoja, niin tavaraa, mitä myytiin. Ja se on ollut yksi piilässä siihen aikaan. Mutta sitten tämän saaren kohdalta, niin ne jossain vaiheessa vuokras kaupungit ja laittoi tuonne, se on tuolla päässä oli ne huvilat kaikki tuolla toisessa. Siinä oli kaksi huvilaa ja sitten oli ainakin yksi isompi ja yksi pienempi. Siinä muistaakseni saattaa olla kolme niitä lukurakennusta, jotka oli aika isoja. Ja muut on purettu, yksi on siirretty Evijärvellä Inaan kylässä on yksi purettu ja siirretty niistä huvilasta. Mutta se on siellä. Mä en tiedä tarkkaa paikkaa, missä se on, mutta mä tiedän sen, joka siirti sen aikana. Se oli yksi piilosta lähtöisin se. Ja se on varmaan siellä vielä. Ja sitten purjehusseura yksi piilään perustettiin. 1906 rakennettiin tuonne kulmalle, niin tuommoinen purjehusseuran paviljoni, se oli GSF:n, koska GSF on perustettu aivan huomattavasti aikaisemmin. Ja se toimi 10 vuotta ja halakokari, tai mustallekarille alettiin tehtiin 1908, että 2 vuotta myöhemmin. Niin, että moni luulee, että täältä siirrettiin se sinne, mutta se ei tee paikkaa, vaan tämä nykyinen on mikä täällä oli, niin se on, kun mennään Sannanrannalle, niin siinä urheilukenttä vasemmalla puolella. Niin sen takakulmassa on keltainen rakennus, semmoinen vanha, joka on vaan niin pelkkä rakennus, niin se on tämä, täällä ollut purjehusseuran rakennus. Mutta se on purettu ne kuistit ja parvekkeet ja nämä on purettu pois, että se on vaan niin kuin semmoinen vanha-aikainen pikkuinen huvilan tapainen nykyään. Vasemmassa kulmassa on parvekkeja, mutta se ei ole enää sen näköinen, mitä se on täällä ollessaan, koska ne on riisuttu pois kaikki ne semmoiset, jotka niin kuin komistukset. Ja sitten tuo kellari on minun käsittääkseni niiltä ajoilta, mikä on tuossa välillä, koska niissä on 10 vuotta toiminut purjehusseura, niin siinä on tarvittu vähän viileämpääkin tiloja, niin ne on sieltä ajoilta säilynyt. Ja Pohjanpalon, siinä meni aita läpi siellä Pohjanpalon alueen, niin mikä oli tuo puoli oli Pohjanpalon käytössä, ja tämä oli sitten, että tätä käyttiin vähän ihmiset ihan muutenkin virkistykseen. Ja se tässä niin on. On pääsääntöisesti tämän sitten se, tämä oli saari ennen, se tie joka nyt on, niin se on tehty joskus 60-luvun alussa ehkä valmistunut. Justiin tuon puutavaran niputuksen takia, tuolla niputetaan tuo missä se roomu, niin siinä niputettiin puutavara, vietiin Ruotsiin. Se toimi vuosikausia niputusta varten. Ja sitten siinä pääsi pienillä laivollakin, ne toi monesti niputuskettinkin ja siihen pienillä laivolla tuo laituri.
Että tavallaan tämä saari meni kultakin hyvin, mutta se niin kuin alkuperäinen käyttö meni vähän niin kuin... Ja varsinkin tuo länsiranta oli ennen, niin siinä oli hiekka semmoinen ja siinä oli noita tämmöisiä kiviä, jotka on niin kuin hioutunut, että täällä ei missään ole niitä muualla päin, niin mä uskon, että ne on joskus aikoinaan, kun purilaivoissa oli painolastina, että ne on purettu. Koska Yksipihlän satama oli jo 1700-luvulla talvisatamana, sen takia kun täällä oli syvempi vesi, niin täällä piettiin tuota, niin laivoja joskus talvisatamana. Että vaikka virallinen satama on vasta 1800-luvun puoliväli tai vähän ennen, niin tullut niin virallisesti käyttöön. Ja syyn oli vaan tuo vesi mataloitu tuolla kaupungin lähellä, että siellä ei pystynyt. Ja sitten tämä oli Lakujaan, niin oli yksi piile ja tuo rannikko oli kaikki, niin se oli vaan niin parempi saa sitten huvilla alueena. Ja meidänkin huvilla, mikä oli se rakennus, oli, niin se oli kaupungin lääkäri Hellströmin rakennuttama. Ja se oli vanhimpia, se oli huvilatontti numero 2. Että mulla on ne alkuperäiset paperit vielä tallessa, kun se on 1876 on siinä tuota. Ja sitten siinä oli viereinen, oli, siinä asus Taudien kaupunginlääkäri kanssa siinä viereisessä. Ja sitten siinä oli erilaisia omistajia, oli ne vaihtelivat ja muuta. Ja Pohjanpalon Outin talo on ollut tuota, niin Pohjanpalon suu, missä tämä Outi tuossa rannalla asuu, missä niitä kesäteatteria ja muuta, niin se rakennus on ollut. Se on ollut Alakujaan yhden Pohjanpalon vävyn omistuksessa, oli Ranniston nimellä oli silloin Alakujaan. Se on ollut myös varmasti ihan huvilla käytössä siihen aikaan. Myöhemminhän se vaihtui sitten tuota, niin siinä oli sahan konttori, oli ihan viimeisiä. Pitivät siinä, missä oltiin nyt asuun. Se oli konttorina siinä. Ja sitten taas se viereinen talo, se valkoinen talo, niin se oli aika huono kuntoinen. Silloin siinä toimi tuota, niin sahan aikana, varmaan sahan toimistorakennuksia, konttorirakennuksia, silloin ihan kuin Yksipihlän saha. Koska tuo saha on ollut monenkin omistajan, siinä oli tuota, niin Ström-niminen mies sen myös Oomannilla aikoinaan, että se on ollut silloin 1000-vuosisadan vaihteessa. Sittenhän siinä oli yhtyneet sahat oli viimeksi ja sitten Slotte oli ihan viimeinen, joka poltti sen. Mutta siinä oli monenlaista omistajia ennen sitä ja siinä tehtiin laivoja. Siinä on 4 laivaa tehty, siinä isoja purilaivoja siinä sahan. Melkein siinä vähän niin kuin sitä friisistä tänne päin, niin siinä yksi pila taisi olla suurin, se oli nelimaston parkki, taitaa olla, joka viimeisään vielä purjehtikin. Mäkin olen nähnyt sen, kun se kävi yksi pila vuonna 1948. Moni, tietysti minun vanhemmat ja minun kanssa on nähdä, mutta me käytiin sitä katsomassa silloin vielä. Ja se oli viimeinen puurakenteinen purjelus, joka ylitti Atlantin ilman koneita. Siinä ei ollut koneita ollenkaan. Vuonna 1939. Että se on niin kuin viimeinen rakenteinen purjelus, joka Atlantin. Ja sitten niitä oli 3 muuta, jotka tuota, kanssa jossain vaiheessa sitten aksirikkoa tai hävinnyt mihinkin. Joo. Mutta itse Friisihän teki paljon hinaajia. Niitä, onkohan niitä yksi vielä jossain päin tuolla sisäjärvellä? Niin. Joo, mä tein joku aika sitten noita sisäveritystäkin laivoja, niin yksi on, mutta mä en nyt muista, että missä se on. Joo, sitä mä muistan, että yksi on vielä. Ja se on niin Friisin tekemä, se on Friisin tekemät koneetkin. Joo, joo, se on tuota, yksi on jäljellä muistaakseni vielä, joka on käytössä. Mutta semmoista. Jos on jotain kysyttävää, niin kysykää nyt, niin ei. Joo, kiitos.